Meikä leipoo nyt joulutorttuja ja pipareita. Tässä ne nyt olisi aika herkullisen näköisiä, jos multa kysytään. Mä testasin jonkun tämmösen äärinä suolainen kinuskimarmelaadin kautta. Tai joku syönyt vaan. Mä en nyt jaksa kuvaa tätä, kun mä teen noin, niin mä näytän, että ne on valmiita. Kaikki varmaan sit heti miettii, että mitkä näiden nimet on, niin tän nimi on Löikö mörkö sisään. Siinä vieressä majailee heti Miino Haravan serkku, eli... Vittu, en tiedä, mennään seuraavaan. Sitten siinä onkin heti tämmönen kultaa paskan seassa. Tässä seuraavana jonossa Löikö mörkö sisään? No löi. Kala kuivalla maalla. Minitankki. Tällä ei oikeastaan ole nimeä. Tää kuvastaa sitä, kun se Mooses halkas ne valtameret kahtia. Ja sit siihen tuli se tie keskelle. Mulle kaulinta. Joten me nyt tehdään tällä. Mä voin pelottaa, että tää räjähtää. Updateahan tuli jo reikä. Ehkä mä skippaankin tän. Mulla alkaa nyt vähän hengästi, tää loppuu sormista ja käsistä kunto. Tää on ehkä vähän paksu vielä, mutta ehkä tää on ihan ok. Toinen problem. Mulla ei oo muottia. Tää nyt yli freestylaamaan Heitsellä tähän näitä kuvioita. Tein tässä muutama ja sit mä huomasin vahingossa, että mulla olikin tommonen muotti kaapissa. Tää on sydän. Sitten mä tein Megaforce-tölkin. Tää on Thanos. Mun kahvinkeitin on tässä. Sitten mä oon tommonen neliö vähän yksinkertaisempi. Sitten mä tein sushi. Tää on niinku sushi. Ja sit mä tein sille niinku lampaankin, minkä sä voisit syödä, jos sillä tulee nälkä. Tää on Nallepuhista se hunajapurkki. Se tein kengän, tommosen saappaa kengän. Tiskiharja. Sitten on noita ihan normipossuja tossa. Tää oli afro. Joo, tää oli aina kuin afro. Ja sitten yksi tämmönen miekka. Tältä tää nyt näyttäis aika herkullisen näköisiä, jos multa kysytään. Kuumaa. Tää hillo on kyllä ehkä natsoa. Ihan hyvä, ihan hyvä. Toi luumuhillo on ihan mun lemppari. Kyllä se mörkö vaan niin kuin löi sisään. Ei siitä faktasta pääse mihinkään.